Hei ja tervetuloa Rakkauden riekaleita -kirjan kirjoittajan. Kiitoksia. Olen Sirpa Puhakka ja olemme kirjoittaneet Sari Tiiron kanssa teoksen Rakkauden riekaleita, omaishoitajat, hoivakriisiä pelastamassa. Ja siitä nyt keskustelemme. Kyllä. Ja täytyy sanoa, että minulla on ollut ilo saada tänne pääkaupunkiseudun omaishoitajista asiantuntija. Sanattomaksi mennyt asiantuntija, kyllä. Joo, eli olette kirjoittaneet tämän kirjan, missä minusta kivasti täällä takakannessa mainita, että kaikki mitä et ole koskaan halunnut tietää omaishoidosta, niin siitä kun edetään itse haastatteluosioon, niin tämä kirja julkaistiin toukokuussa ja sen olet siis kirjoittanut sinä ja Sari Tiiro, niin miksi kirjoititte kirjaan? Kirjahan on omaishoidosta, niin se on erittäin ajankohtainen. Eli me lähdettiin tekemään, haluttiin niinku kertoa omaishoidosta kahdella tasolla. Sari T. Tiiro, joka on tässä toinen kirjoittaja, hän on ollut 10 vuotta hoitanut Parkinson puolisoaan ja työnsä ohella toiminut omaishoitajana. Hän kirjoittaa tässä kirjassa ja kertoo sitä, mitä siellä 4 seinän sisällä tapahtuu. Hyvin harvoin siitä kerrotaan ulospäin. Ja minä taas, koska minulla on taustaa sekä toimittajana, tietokirjailijana ja myös politiikassa, muun muassa Helsingin kaupungin päättäjänä, olen tällä hetkellä Helsingin vammaisneuvoston puheenjohtaja, niin minulla on taas tämä tavallaan nämä yhteiskunnalliset rakenteet, poliittinen päätöksenteko niin kuin hanskassa. Eli miksi meillä omaishoitajia tällä hetkellä on kaiken kaikkiaan maassa 50 500, jotka hoitavat hyvin sitoutuneesti puolisoaan, lapsiaan tai vanhempaansa, ja ovat tehneet siis omaishoitosopimuksen. Et meillä lähtökohta oli tosiaan, että me kerromme tästä niin kuin kahdella tasolla, sekä siellä 4 seinän sisällä, että myös, että miten poliitikot vaikuttavat omaishoitoon. Kyllä, kyllä. Eli tässä kirjassa kohtaa siis nämä kaksi eri maailmaa, poliittinen ja omaishoitajan arki toisensa. Valitaanko omaishoitajuus vapaaehtoisesti? Tämä onkin hyvin kiinnostava kysymys, että valitaanko omaishoitajuus vapaaehtoisesti. Tuntuu siltä, että usein omaishoitajaksi ajaudutaan. No, etenkin jos on puolison omaishoitaja, niin se tapahtuu pikkuhiljaa. Ihminen vaan menettää toimintakykyään. Ja kukapa sitten jättäisi oman läheisensä hunningolle. Se on yksi tie. Yksi on sitten se, mitä mä niin kun tässä käydessäni läpi tätä 90-luvulta lähtien tätä omaishoitoa, niin mielestäni alkoi näkyä se, että omaishoidosta tuli yhä enemmän tämmöinen niin kun vanhushoivan, osa vanhushoivaa. Eli se korvaa tällaista niin kuin ympärivuorokautista hoitoa, jopa sairaalahoitoa, hyvin usein myös kotihoitoa. Eli tavallaan omaishoitajista on tullut sellaista niin kuin työvoimareserviä, että he paikkaavat sitä, että meillä on hoitajapulaa, meillä on liian vähän paikkoja vanhushoivassa. Että tällä tavalla niin kuin tapahtuu, että omaishoitajat itse asiassa astuvat sinne riviin työntekijöiden rinnalle, sote-työntekijöiden rinnalle. Kyllä. Ja tässä on just tämä eri tilanne, niin kuin lapsi, jos on omaishoitaja lapsille, vanhuksille tai on niin kuin työikäinen itse. Niin. Joo, tämä on hyvin, että jos me ajatellaan sitä, että jos sä oot niin kuin lapsen omaishoitaja, niin ihan selkeästi niin kuin näkee sen tutkimuksissa ja muualla, että lapsen omaishoitaja on itse on itsestäänselvyys. Että se, että lapsi syntyy ja jos hän tarvitsee tavanomaista enemmän hoivaa, niin hän voi saada sitten tai hän voi olla niin kuin omais
äiti voi laittaa, tai usein se on yli 90% omaishoitajista lapsilla on äiti. Ja tämä on niin kuin hirveän selkeä asia. Se, mitä mä itse pelkään nyt, on se, että kun meillä sote-alueilla tai hyvinvointialueilla on rahasta pulaa, että saavatko kaikki sitten nämä lastaan tavanomaista enemmän hoitavat äidit, niin saavatko he itse asiassa omaishoidon tukea ja saavatko he tarpeeksi palveluja. Ja että se on niin kuin ihan oma maailmansa, että millä tavalla. Että nythän meillä tulee uusi vammaispalvelulaki ensi vuoden alusta ja se tulee muuttamaan tätä tilannetta varmasti. Että millä tavalla tulkitaan sitä, että kuka on vammainen ja kuka saa ne vammaispalvelulain mukaiset palvelut. Koska siinä on hirveän iso ero, että jos sä saat niin kuin näitä ensisijaisia palveluja, eli kuka tahansa meistähän saa terveyspalveluja ja kotipalveluja, jos ne kriteerit täyttyy. Mutta vammaispalvelulain mukaan niin sit voi saada, niin kuin, saada ilmaiseksi esimerkiksi kotihoitoa. Kysyit vielä tästä työikäisistä, niin työikäiset on sitten ihan oma asiansa, että voidaan varmaan vielä siihen mennä tuonnempana. Okei, hyvä. Miten tämä omaishoitajuus vaikuttaa muuhun elämään? No itse asiassa mä voisinkin puhua siitä näiden työikäisten ihmisten kautta. Meillähän on Suomessa noin 13 000 omaishoitajaa, jotka käyvät duunissa. Eli heillä on kaksi työpaikkaa, on siellä kotona ja on siellä sitten omassa ansiotyössä. Ja siellä on niinku isoja riskejä siellä niinku työssä olevilla omaishoitajilla. Hyvin usein se on tietysti jaksaminen tulee, tämä on erittäin iso juttu, että kuinka kestää sitä kahta taakkaa kotona ja ansiotyössä. Sitten se, että toisaalta se voi olla myös tämmöinen niinku henkireikä, että monet omaishoitajat kokevat, että kun he pääsevät duuniin, niin he jättävät sen toisen työpaikan sinne taakseen ja pääsevät niin kuin ihmisten kanssa puhumaan muistakin asioista kuin tästä vaan hoivasta ja hoidosta. Se, mikä on iso juttu, on se, että niin kuin nämä omaishoitajat, heillähän on työikäisillä omaishoitajilla, heillä on hyvin suuri uhka joutua työelämän ulkopuolelle jaksamisen takia, joutua jättää työpaikka ennenaikaisesti, siis siirtyä joko pelkästään omaishoidon tuelle tai sitten niin kuin eläkkeelle niin kuin tavanomaista aikaisemmin. Ja se mikä on tietysti, että omaishoitajat kantavat taakkaansa myös sitten eläkkeellä. Heidän eläkkeensä on pienempi, jos he eivät ole pystyneet olemaan ansiotyössä. Et se on niinku mun mielestä niinku iso asia, että ei tule sitä samanlaista eläkekertymää kuin heille tulisi, jos he olisivat palkkatyössä. Tämä on niinku iso ero tavallaan siinä elämäntilanteessa ja taloudellisessa tilanteessa. Joo. Ja sitten yhä useamminhan vanhus hoitaa toista ilman yhteiskunnan palveluita. Tämä on iso asia ja mä luulen, että nyt tällä hetkellä, niin jos katsotte hyvinvointialueiden näitä säästöjä ja näitä sopeutusohjelmia, niin tulevaisuudessa yhä useampi vanhus hoitaa toista vanhusta ja ilman yhteiskunnan tukea. Mä haastattelin esimerkiksi vanhusasiavaltuutettua Päivi Topoa tähän kirjaani ja hän kertoi juuri tällaisista tapauksista, että vanhus hoitaa toista vanhusta, niin kun yritetään saada toinen, sinne oli tämmöinen vanha pariskunta, jossa toinen oli omaishoitaja. Omaishoitaja soitti, tämä mies oli tässä tapauksessa, niin soitti kotipalveluun, että kun hän ei pääse tuolista irti tai niin kuin ylös. Ja kotipalvelu kävi siellä,
katsoi tilanteen ja se jäi siihen. Ja sitten tapahtui niin, että 1,5 viikon kuluttua niin toinen löytyi kuolleena ja omaishoitaja tuupertuneena lattialle. Että tästähän seurasi sitten niin kuin oikeusprosessi. Mutta nämä tilanteet niin kuin saattavat, niin kuin näitä tilanteita saattaa tulevaisuudessa syntyä, jos meillä ei ole tarpeeksi vanhushoivaa. Että tämä on niin kuin mun mielestä sellainen aidosti iso uhka, että niin kuin tavallaan tästä tulee juuri se tilanne, että pakosta toinen hoitaa toista, kun ei saada niin kuin sieltä hyvinvointialueelta joo. tarpeeksi palveluja. Joo. Ja tätä vartenhan esimerkiksi, mähän olen tuolta pääkaupunkiseudun omaishoitajilta itse se ollaan järjestö ja meidän tehtävä on siis auttaa omaishoitajia ja omaistaan hoivaavia. Ei siis tarvitse olla virallinen omaishoitaja saadakseen hyödyntää meidän palveluita. Ja se mitä me tehdään, niin on neuvontaa, vertaistukea, virkistystä ja edunvalvontaa. Ja mä oon nyt sujauttanut näiden kirjojen väliin tämmöiset kirjamerkit, missä on mukana tämä meidän maksuton neuvontanumero. Eli jos on jotain omaishoitoon liittyvää kysyttävää, niin voi vallan mainiosti soittaa. Ei ole pakko olla jäsen saadakseen soittaa. Mä voisin tähän sanoa sen, että tämähän on saanut tosi paljon kiitosta nimenomaan tämä vertaistukiryhmät. Että siellä on erilaisia vertaistukiryhmiä niin kuin pääkaupunkiseudun omaishoitajille. Ja toinen, että me on käsitelty tuolla vammaisneuvostossa niin kotihoitoa ja omaishoitoa, niin esimerkiksi se tiedon saanti, niin järjestöt, juuri tällaiset niin kuin pääkaupunkiseudun omaishoitajat ja muut nämä sote-alan järjestöt, niin ne on avainasemassa tiedottaessaan asioista. Esimerkiksi Sari T. Tiiro, joka on toinen kirjoittaja tässä kirjassa, niin hän kertoo kokemuksistaan, että hän sai tietoa nimenomaan järjestöstä. Että hän ei osannut hakea kaikkea sitä tukea, mitä kuului silloin esimerkiksi Parkinson-potilaalle. Juuri näin. Niin tämä on erinomaisen tärkeää, että on meillä näitä kansalaisjärjestöjä. Joo. Ja tuossa sivupöydällä on myöskin, jos haluaa tutustua meidän toimintaan lähemmin, niin tämä meidän julkaisema oma lehti, jossa nyt on sattumoisin vielä Sirpa Puhakan kirjoituskin mukana, niin ottakaa ihmeessä tuosta mukaan ja tutustukaa näin kaverillisesti Pollin toimintaan. Miksi poliitikot lupaavat hövelisti omaishoitajan aseman parantamista, mutta pettävät lupaukset? Niin, tämä onkin iso kysymys. Myös pääministeri Petteri Orpon hallitusohjelmassa on luvattu omaishoidon kokonaisuudistus, jonka pitäisi tulla ensi toukokuussa. Olen yrittänyt kysyä sen perään, että missä ne esitykset viipyvät. Ei niitä ole näkynyt, eikä tiedossa ole, että tuleeko se kokonaisuudistus vai ei. Ja samoin nyt on luvattu hallitusohjelmassa, että omaishoidon tuen kriteereitä yhtenäistetään. Se työ kyllä on menossa tällä hetkellä, eli yritetään hakea tällaisia niin kuin yhtenäisiä kriteereitä. Et mä voin kertoa esimerkin, että tämä pelkästään tämä rahakorvaus, omaishoidon tuki, jos Kainuussa maksetaan vajaa 1 000 euroa kaikkein niin kuin vaativimmasta omaishoidosta, ympäri vuorokauden sitovasta omaishoidosta, niin jossain Pohjanmaalla löytyy hyvinvointialue, jossa maksetaan, maksetaan ihan hyvätasoista palkantasoista palkkioita, eli 2 800 euroa. Tämä on tietysti poikkeus, mutta meillä nämä omaishoidon tuen kriteerit ja palkkiot vaihtelevat todella valtavasti. Ja 70% kaikista omaishoitajista saa kaikkein pienintä palkkiota ympäri maata. Ja tämä on yksi sellainen asia, että joka pitäisi niin kuin ehdottomasti saada korjattua. Eli kaikille tulisi maksaa yhtäläisin kriteerein ja samanlaisia palkkioita.
Ja tietysti sen palkkio täytyy suhteuttaa siihen hoivan vaativuuteen. Tällä hetkellä ne palkkiot on sen verran matalia, että jos 461 euroa saatat saada kuukaudessa siitä, että sä teet 7/24 duunia sen sun läheisesi kanssa, niin se ei ole paljon. Siis tällaisia tilanteita löytyy, vaikka pitäisi ne palkkiot olla suurempia kuin, tai siellähän on kuitenkin pari-kolme luokkaa saattaa korkeampia palkkioita olla, mutta yleensä maksetaan sitä alinta palkkiota ja kovilla, tai niin kuin todella kovalla hoivavaatimuksella. Että tämä on niin kuin mielestäni niin kuin tosi iso asia. Kyllä. No miten kolmas sektori ja kansalaisyhteiskunta tukevat omaishoitajia? No mun mielestä mä palaan vähän ehkä taaksepäin sillä tavalla juuri, että näiden järjestöjen merkityshän on ihan valtava. Eli meillä on niin kuin erilaisia kansalaisjärjestöjä, jossa olet muistisairas, taikka sä olet liikuntaesteinen tai jollain muulla kehitysvammainen ja niin edelleen. Niin meillä on eri kansalaisjärjestöjä, jotka tarjoavat niin kuin kohdennettua tukea. Ja näistä kansalaisjärjestöistä, niin näistä on niin kuin valtava tuki myös omaishoitajille, jos ne omaishoitajat jaksavat hakea sitä tukea ja osaavat hakea tukea. Että tämähän on yksi sellainen asia, että esimerkiksi tässä meidän kirjassamme Sari Tiiro kuvaa, millä tavalla niin kuin omaishoitaja joutuu hallinnoimaan asioita. Eli hän niin kuin on niin kuin varmaan niin kuin joku vähintään parikymmentä tahoa, joiden kanssa hän joutuu koordinoimaan asioita. Ja se on niin kuin tosi vaativaa ja lisää sitä omaishoitajan työtä. Samoin, jos puhutaan näistä lapsiperheistä, kerroin aikaisemmin, puhuttiin näistä vammaisten lasten äideistä, niin he joutuvat hallitsemaan ne kaikki muutkin palvelut, koska vammaispalvelujen kautta, kun he saavat palvelut, niin sieltä itse asiassa, niin välttämättä siellä vammaispalveluissa ei tiedetä mitään niistä koulukuvioista, varhaiskasvatuksesta, kouluasioista tai sitten niin kuin koulukuljetuksista ja niin edelleen. Kaikki nämä pitää sitten niin kuin tämän äidin niin kuin juosta tavallaan lainausmerkeissä kasaan, että ne palvelut tulee niin kuin sitten saaduiksi. Mm. Tämä on niin kuin tosi iso asia, että Helsingissä on puhuttu, että miten me löydettäisiin sellainen, niin kuin, että olisi yksi luukku lainausmerkeissä, yksi luukku. Että nykyäänhän se on verkossa, se tiedonsaannin, niin kuin sieltä suurin osa tiedosta saadaan. Niin pitäisi olla yksi tällainen paikka, josta kaikki löytyy helposti. Mutta se on helpommin sanottu kuin tehty. Kyllä. Voiko yhteiskunta osoittaa arvostusta omaishoitajille muullakin tavoilla kuin taloudellisilla resursseilla? No kyllä mä nostasin ihan sellaisia konkreettista tukea, mitä voisi yhteiskunta omaishoitajille taata. No otetaan esimerkiksi omaishoitajien vapaapäivät. Yli puolet jättää käyttämättä ne lakisääteiset vapaapäivät, joita on siis 2-3 kuukaudessa. Siis missään muualla työpaikalla näin meno ei voisi olla näin holtitonta, koska se on ihan tällainen niin kuin jaksamiskysymys, että ne vapaapäivät tulisi pidettyä. Ja se käytännössä tarkoittaisi, että jokaiselle omaishoitajalle tulisi taata se sijaishoito, intervallihoito. Näinhän ei nyt tapahdu, se on suurin este. Se on yksi esimerkiksi sellainen asia, jota kautta yhteiskunta voisi osoittaa arvostusta. Ja sitten kyllä mä nyt olisin sitä mieltä, että jos siellä eduskunnassa puhutaan kauniisti, että omaishoitajien vapaat täytyy turvata palkkiot, pitäisi jopa
tehdä sitä työtä ja saa ne lepohetket, saa palauduttua. Et se on hirveän tärkeää. Kyllä. Et ihmiset palavat loppuun, jos he eivät saa tukea. Näinpä juuri. Entä mitä haluaisit sanoa omaishoidon näkökulmasta päättäjille, jotka miettivät hoivakriisin ratkaisua? No, mä olen vähän alan olla skeptinen siitä, että kuinka moni haluaa ryhtyä omaishoitajaksi. Nyt viime vuonna oli 50 500 vuoden aikana omaishoitajia. Edellisenä vuonna, eli 2022, oli 59 000 omaishoitajaa. Vaikka tuossa niin laskisi viime vuoden puolelle sitä, että kaikki hyvinvointialueet eivät kerinneet tehdä niin tilastointia ajan tasalle, niin ihan selvästi kato käy tällä hetkellä. Ja meillähän on alueellisesti niin isot erot, että esimerkiksi täällä Helsingissä ja pääkaupunkiseudulla omaishoidon kattavuus vanhuksista on ihan toista tasoa kuin jossain Lapissa tai tuolla Pohjois-Suomessa, Kainuussa. Eli mitä enemmän suurempiin kaupunkeihin tullaan, mitä etelämmäksi tullaan, sitä vähemmän omaishoito kiinnostaa. Ja kyllä se niinku vaatisi sitä, että poliitikot ihan aidosti miettisivät sitä, että jos me omaishoitoa halutaan ylläpitää, niin se täytyy olla reilut sopimukset, täytyy olla reilut ehdot. Mm-hmm. Ja se tarkoittaa, että mun mielestä esimerkiksi tämä 2-3 vapaapäivää per kuussa, varsinkaan kun niitä ei pystytä pitämään, kun ei ole hoivapaikkoja, niin pitäisi olla vähintään 4 päivää kuukaudessa. Mm-hmm. Ja sitten pitäisi olla varmuus siitä, että se hoivapaikka on. Joo. Siksi aikaa, että omaishoitaja pääsee vaikkapa käymään sukulaisissa tai mitä hän nyt sitten haluaakin tehdä. Että kyllä siinä, ja sitten se, että kyllä me niin kuin vaikka Helsingissä ollaan, niin kyllä mä katsoisin tätä valtakunnallista yhdenvertaisuutta. Että meillä on niin kuin aivan huikeat erot eri hyvinvointialueiden välillä. Kyllä, eli tässä on vielä nämä palvelut siis tukee omaishoitoa. Ja tämä intervallihoito pitää olla kunnossa. Joo, tämä intervallihoito, niin siinähän on myös siis sellainen epäkohta, että sehän on maksullista. Eli samaan aikaan, kun omaishoitajat tekevät tätä hoivatyötä, ovat sitoutuneita 24/7, niin he joutuvat maksamaan myös niistä palveluista. Jos ei ole sitten vammaispalvelulain mukaisissa palveluissa. Että nämä on vähän tällaisia, että pitäisi ehdottomasti niin pitäisi saada niin kuin arvostusta sitä kautta, että nämä omaishoitajille annettaisiin palveluja ja tukea. Kyllä. Näin, tämä oli oikeastaan kaikki se, mitä mulla oli kysyttävää, mutta löytyykö yleisöstä jotain kysyttävää? Haluaako joku kysyä jotain? Nyt on mahtava tilaisuus kysyä Puhakalta. Yleisö on vaitonainen, mutta mä voisin vielä sanoa, että mä voisin mainostaa tätä meidän kirjaamme, että me saatiin eräältä omaishoitajalta, mieheltä, me saatiin tosi koskettava viesti, tai itse asiassa Sari sai sen. Hän sanoi, että hän itki, luki ja alleviivasi niitä niin kuin Sarin tekstejä. Ne on nimittäin todella koskettavia. Ne kertoo siitä arjesta. Ne on hyvin kirjoitettuja, koska Sari on toimittaja. Niin tämä omaishoitaja mies, hän sanoi, että hän aikoo antaa lahjaksi tämän kirjan lapsilleen. Lukekaa. Te ette kuuntele, mitä minä kerron teille, mutta lukekaa. Ja mä oon tätä ihan samaa mieltä, että on äärimmäisen vaikeaa kuvata sitä, niin kuin sitä arjen tilannetta siellä kotona. Mutta se, että niin kuin Sari on tehnyt sen todella hienosti ja se on niin kuin niin totta, että siinä ei ole niin kuin välissä tällaista, niin kuin, se on tavallaan semmoista reaalityö. Me ollaan televisiossa niin kuin nähty tätä reaalityö, mutta tämä on vielä todellisempaa reaalityö, mitä niissä teksteissä on. Ne saattaa olla aika vaikeita myös. Jos on itse elää siinä tilanteessa, niin voi olla myös raskaita lukea, mutta niistä saa myös vertaistukea.
Näin, kiitoksia. Ja mä henkaan tuossa pöydän äärellä vielä hetken, että jos on, haluaa joku kysyä minulta suoraan jotain omaishoidosta, niin tulkaa ihmeessä juttelemaan ja ottakaa lehteä kirjamerkkiin ja varsinkin kirjaa mukaan. Kiitoksia teille ja olen myös tässä paikalla, että voi tulla keskustelemaan. Kiitoksia teille. Kiitos.